sit. Hei chikat, kohta tapahtuu takapihalla. Hei, mitä hajumiskarvia? Kun mä paukutan basaria. Halo! Kun me tapellaan, me tapellaan niin, että naapurit kuulee. Me sovitaan niin, että naapurit kuulee. Lopetetaan tää vendetta, annetaan menneiden mennä vaan. Sä et tehnyt mitään muuta kuin vetänyt ihmisiä höplästä täällä. Se on vähän homma. Onko näin? Oot taikuri tai joku? Joo. Okei. Okay. Eikä mitä tahansa taikuri. Ja sit, voiko se laittaa nimmari siihen tälle kuvapuolelle? Joo, ihan iso. Siis tähän näin? Joo, tälle puolelle. Joo. Hyvä. Ja sit heitä kortti takas sinne. Ja niin tärkeä kysymys on se, että näkiks kukaan sitä sun korttia näistä muista? Näki varmaan, ainakin sä. Joo, ja sä näin varmaan kans. Okei. Okay. Sulla on hyvä mielikuvitus, niin ota semmonen mielikuvituskortti, semmonen näkymätön, näin. Ja sit kuvitellaan, että toi on se sun kortti, missä on sun nimmari. Nyt taita se keskeltä kahtia, teet siihen niinku taitoksen. Just, noin, ja sit vielä kerran, sit tulee silleen snadineeri. Hyvä. Nyt heit se taitettu kortti tohon kuninkaan päälle. Yes. Ja sitten laita käsi näin, ja laita toinen käsi pakan päälle. Ja pidä ihan tiukasti näin. Nyt nosta ihan rauhallisesti kättä ylöspäin. Eikä se jotain tapahtuu. Mitä? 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 Otatko sä sen? Oh shit. Ai ai. Mitä? Mitä? Okay. Tunti menee, niin mä tuun takaisin. On nätisti. Voit tätä